Ja tänään siihen on tarkoitus ajaa sitten se 8000 kilometriä. Katsotaan mitenkä toi perse puutuu ja näin, mutta nyt tulee pitkä lenkki. Pilvessä! Mutta tästä on nyt 20 kilsaa välietappi. Tästä on nyt 35 kilsaa. Kestääkö perse? Mennäänkö Sierumäen kautta? Se olisi vaan 20 kilsaa ylimääräistä. Ai ei mennä. Mennään tankkaamaan. No niin, saatana. Katotaas tästä. Saataisko me täältä minkäännäköistä ainetta, saatana, tältä asemalta. No niin, saatana, nyt sieltä anna mulle lupa, perkele. Niin kuin ois jo 98E. Mä haluun sen takia ottaa tästä, kun tilanne on tämä, että automaatti hyvittää aina miten sattuu ja näin. Katsotaas, me ollaan ajettu ihan hulluna tällä vehkeellä. Katsotaan paljon tänne menee. Ei sinne kauheasti lorise. No niin, saatana, meillä on tankki täys ja vittu, menikö sinne noin perkeleesti? No niin, saatana, mennäänpä tankkaamaan tänne porvariasemalle. Niin, saatana, kohta lähdetään menemään. Saatana, täällä pitkin poikia, katsotaan paljon toi meidän mittari näyttää, kun tankki on täys. 7987, eiköhän me sinne se 8 donaa saada. No niin, saatana, täällä on katseltu liikaa joidenkin videoita, saatana, täällä ollaan. Niin, saatana, tän verran tuli nyt kilometriä, kun tultiin tänne maaseudun rauhaan. Kurkur! Meillä täällä maalla menee tällaisia vihreitä miehiä. Menes nyt vähän matkaa sitten. Mikä tää vihreä jotakkaa? Joku... Paikallisation. Se meni ihan lujaa, saata. No kur kur. Ui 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 ui. Kur kur. Kur kur. Voita vetää pätkä. Kuumanen liikkuu. Parempi kuin pussillinen uusio. Huomatkaa naulan uusio käyttö. Nyt se on parempi kuin pussillinen uusio. Kiitos lahjoituksesta. Nyt se on sinne modifioitu käyttöön. Aattele, miten kaukana me ollaan nyt. Ja tollasella, saatana. Mä löysin tällaisen paikan täältä. Täällä ei ole tätä kukaan kotona ja kukaan ei vahdi. Ja kai mä saan ottaa pari mansikkaa täältä. En mä kyllä keltään mitään oo kysellyt, mutta täytyy toivoa, että kukaan ei huomaa mitään. Mitenköhän mä löytäisin täältä mansikkaa? Tuolla näkyy iso mansikka. Ai ai, kattokaa. Mansukkainen, ai ai ai, kattokaa mikä ihana. Nää on metsämarjoja tänne, joku tää luonto kasvattanut tänne, kun jää tälle. Tänne on tullut nää muovit ja kaikki. Puutarhakissa on tullut siihen jo. Ai ai ai, ai ai ai, mansikat. Ei oo. Luonno voittanut, kun mansikoita saa tehdä ja ilmaisiksi täältä hakee, kun on hiljaa.
sukat, saatana. Oi, oi, oi. Matkaa, saatana. Eikö se itse poimien ole kaikista halkista hakemaa? Itse hakee mansikka. Missä se oli se punainen köllötti? Punaista väriä. Mansikkaa. Mansikkaa. Ihanaa punaista mansikkaa. Siellä menee kissa. Karvinen. Katti Karvinen. Mau! Mikä se siellä on? Nyt mä hukkasin sen saatana kissa. Missä se vittu? Tuo ainakin heiluu häntä. Mitenköhän päin tää nyt oikein tässä on? Mitä se kyttää? Häntä heiluu. No ei se vitti semmos lähtee, kun sen tietää, että ei tuo rakki päälle. Enki. Kurnau! Missä se yks kissa on? Mennään täällä tälleen. Tälleen näin täällä mennään. Hellä. Hyvä. Pitäisikö tää ajaminen tehdä turvallisen? Lahti 14, ton verran on täällä ja tonne pitäis päästä. Tulipa muuten mieleen, että tästähän olisi hyvä tehdä lähetys joskus, saatana. Vittu, pitäis nyt saada se upsi. Katkoton sellainen online upsi, että saata siitä aggregaatista kunnon sähköä. Meillä on aggregaatti, mutta sieltä tulee sellaista rippeliä, että sille ei vehkeet pyöri. Mutta tästä jos tekee lähetyksen selvää kuskia vaan, tai oikeastaan tarvitaanko tähän edes selvää kuskia, saatana, kun jatkaa sit matkaa, kun selviää. Ei tää hirveen lujaa tässä mene, saatana, tätä mäkeä ylös, mutta menee tää nyt jotenkin tässä. Kukas tietää, missä mennään? Jokos joku tietää, missä mennään? Mennään tällaista isoa mäkeä ylöspäin. Ja kyllä se jaksaa. Tänään on tullut muuten melkein 40 kilsaa nyt jo. Ei se oo paljon mitään. Persehän tässä vähän. Kattokaa, kun näkyy hyvin tonne taakse nytte. Nää 2-4 tietä reteesti eteenpäin. Ja haistakaa vittu, voit sä kuvata kuvassa. Täällä ei toimittaa tunniste. Tässä on nyt 2 kierrosta pentattu ja vittu, haistakaa vittu. Tehkää sellaisia vitun liikennevaloratkaisuja, että ne tunnistaa kevyen liikenteen kulkijat, saatana, että jos luulette, että jäädään oottamaan. Meillä on nyt tässä testiajo. No. Aja nyt vaikka tonne päätepysäkille takas, kun ei oo kypärää sulle antaa. Niin joudut rikkoon nyt vähän lakia, mutta et sä nyt linnaa joudut kuitenkaan. Ei. Kokeiles nyt. Hieno laite. Joo. Otetaanko viivat terepikassa? Tää on hieno vehe, eikö oo? Koska sä alat tällaisella saatana ajaa? Käytiin Nastolasta painelaa vittu ja takas täältä. No ehkä tolla. Tolla. Mitä toi 2 kulkee? Täältä. Eihän toi kulje, toi on ihan täysin vakio. No niin. Hyvä näin. Nyt ollaan Mukkulassa ja mennään tosta Niemen kautta. Niemen
kautta Lahteen ja nyt on ton verran pilkoja. Ei paljon mitään, täällä on rauhallista ja sieltä näköjään tulee autoja, sitten vähän se pitää niin varoittaa. Pitäisikö käydä tuolla Mukkulan rannassa siikaamassa, onko siellä enää mitään? Täytyy käydä katsomassa, nyt kun kerran täällä ollaan. Vähän tulee vettä, mutta ei tule paljon. Tää on ihan muuten jees. Juttu. Onko täällä mitään elämää? Vai tääkin on päässyt ränsistymään näin vitun pahasti? Eikö enää ole minigolfiakaan? Tässä oli ennen minigolfiratas. Ei oo sitten sekään ilmeisesti kannattanut. Joo, täällä on nyt pian maaseutukierros. Tässä on Mukkulan kartano on tossa. Mä en tiedä mitä bileet siellä nykyään on, siellä ravintola vai mitä, mutta ihan kivat maisemat Vesijärvelle. Tuolla on muuten se oululaisen torni. Tosta saa käsitystä siitä, kun mä oon suunniteltu, että tonne sais ula-antennin joskus, niin se olisi hyvä. Tai sitten hyppyrimäki, mutta Lahden kaupunki ei anna siihen lupaa. Niin. Täytyy jotain propagandalähetyksiä jonnekin järjestää. Esimerkiksi vaikka seuraavien vaalien aikana, niin tiedetään, että missä menee nämä pääpuolueet. On se mukaan vauvoja? On poika siis. Miten tää yksi on niinku ihan kuin se hautois? Erottaisiko kukaan, jos mä menisin tonne vaan makailemaan? Mitä ne taistelee? Kurkur. Joo, Vesijärven ranta, saatana. Vähän on rauhoittumaan tai tääkin näköjään, eikä täällä mitään enää ole. Ei oo enää paljon jäljellä. Siihen on lähtenyt. Siihen on lähtenyt. Sitten ollaan täällä tällaisessa maisemassa ja taas näissä vitun punaisissa, mitkä ei ehkä vaihdu. Toivottavasti ne vaihtuu. Päästään jatkaa matkaa. Kohta varmaan vaihtuu. Mustikkaa. Ja mansikkaa. Mansikka, vähän pieni. Tai vähän isompi. Tai nam. Ihanaa mustikkaa. Mitäs nyt? Litli. Niin, otatko tuon? Joo. Kurkur. Tiesit sä, että putkimieskin käy tässä kaupassa? Joo. Ton verran nyt tuli sitten kilsoja, että katsotaan nyt mitä tästä tulevan pitää. Tällainen pikkuretki. Moi moi.